lempipelimuotona oikeastaan turnaukset tällä hetkellä. Texas käteistä pelaan livenä. Netissä en lainkaan. Mun mielestä siellä on niin, siellä on vaan niin kova taso, että se on niin, se on multitablettaa kovasti, mitä mä en tee muuta kuin turnauksissa. Niin se ei oikein sovi se netti Texasi mulle ollenkaan, mutta turnaukset on hyviä ja sitten omppua jonkun verran. Ja Omahaa pelaan hyvin vähän ja silloin mulla on maks 2 pöytää auki, eikä hyvin pienillä mennään. Ja turnauksissa taas, niin mulla voi hyvinkin olla joku 5-6 turnausta mennessä kerralla. Että se on jotenkin helpompi mun hallita kuin noita käteisiä. Mainostila on arvokasta, oli sitten missä tahansa. Kyllä. Tää on nyt Löfkula golfi, ykkösväylä, 89 metriä. Sä näet sen tosta väylätaulusta, par 3. Tarkoittaa sitä, että ammattilaispelaajalla tää pitäisi suorittaa 3, mutta sulla kun on tasoitus X määrää, 54. Niin, silloin se tarkoittaa sitä, että sä saat aina jokaiselle väylälle 3 ekstra lyöntiä mua vastaan. Eli tavallaan jos mun ihanan lyöntilös on 3, tässä sulla on 6. Jees, elikkä ei mitään hätää. 89 metriä ja sit siinä on vähän kuvaa, että millainen tää väylä on. Et huomaat siellä viheriön vasemmalla puolella, niin siellä on piirretty toi tönö ja sit siellä on piirretty lisäksi bunkkeria. Ja näin ollen, niin, sinne me. Niin, et mieluummin niin kuin tähtää vähän viheriön oikealle. Jos teet holarin, niin, kai se täytyy sitten kummankin anoa kotoa lomaa, nimittäin se on sitten juhlan paikka. Baariin! Kyllä. Hyvinkin tiukka, perinteinen nainen. Myöskin aika, sanotaan, ehkä välillä yllättävä, koska ihmiset pitää mua hyvin tiukkana ja nittinä. Mitä mä tietyllä tavalla olenkin, mutta sitten mä pystyn bluffaamaan aika helposti ja omaan imagooni nähden. Imago on rakennettu hyvin, niin pystyy sitten tekemään tämmöisiä yllättäviä käänteitä välillä. Kannattaa aina valita sellainen paikka, missä on tosiaan niin ruoho on pallon alla ja jalkojen alla. Sitten olisi aika tasainen, ettei sun tarvi niin seistä niin, että jalat olisi alempana kuin pallo. Että haet semmoisen tasaisen paikan. Ja mun mielestä tässä näyttää olevan hyvä. Edelleenkin tähtää, että sinne pallon alla vaan tiihin mieluummin pallo. No, mä nyt on tietysti aika tunnettu naama tuolla kasin alla, että mä oon yksi jätkistä, niin kuin Saimi on esimerkiksi kauniisti minulle sanonut joskus, mutta sanotaan, että naisten on varmaan vaikea tietysti tulla kasinolle, koska siellä on paljon miehiä ja se jännittää, ja se on aika epävarma tulonlähde kuitenkin. Että mä luulen, että naiset haluaa enemmän rakentaa uraa ehkä varmemman päälle ja muuta, että monet naiset pelaa netissä kylläkin anonyymeinä. Se on helppoa, siellä kukaan ei tule sanomaan sulle, mitä pitäisi tehdä, ja kukaan ei arvostele sua, että sä olet nainen pöydässä. Että sua voidaan hyvin usein, en nyt sano enää tänä päivänä välttämättä niin paljon, mutta aikaisemmin niin vähän ylen katsotaan naisia. Että naisethan on naisia, ne ei osaa pelata kuitenkaan. Aika nätti suora. Oi. Melkein. Samaa muistan myös ulkomailla ensimmäisiä pelejä Espanjassa, missä on ollut 60-50 äijiä pöytä täynnä ja rehvasti siellä ollut ja nainen menee pöytään, niin mähän on pikkutyttö siellä niille, joka tulee vaan tänne vähän leikkimään ja muuta. Ja sitten kun me niiltä voitan rahaa, niin sitten onkin aika ihmeessään sormisuussa, että mitä tapahtuu. Ei ne oikeastaan ihan suutu, mutta ei kaukana ole, että kyllä ne vähän niin kuin ärhäköityy siitä ja muuta, mutta kyllä mä luulen, että tänä päivänä on, kuitenkin on niin paljon naispelaajia, että kyllä niitä arvostellaan. Naiset on myöskin tehneet erittäin hyvää tulosta pokerissa, ne jotka on näkyvillä. Että uskon, että naisia myös arvostetaan pelaajina oikein hyvinkin.